Eetu Karvonen tänään nyt toisena kisapäivänä aamusessiossa oli kaksi suomalaista, Mimosa Jallov ja Veera Kivirinta. Niin aloitetaan Mimosan otteesta. Hän eteni välieriin ja ajalla 1.01.01. Niin mitä ajatuksia sinulla on Mimosan suorituksesta tältä aamulta? No, tämä oli mahtavaa jatkoa eiliselle, että sivulajeissakin suomalaiset pystyy uimaan jatkoon. Ja se vaan kertoo siitä, että vaikka vähän nyt epäonnistu, mutta ei kuitenkaan ihan ennätystasolle pysty, niin siitä huolimatta niin pääsee iltauinteihin ja se on hyvä merkki. Kyllä. Mitäs odotuksia sitten nyt, kun se ensimmäinen uinti on takana ja Mimosakin sanoi siinä haastattelussa, että jännitti kovin, niin nyt kun se eka takana, niin millaisin ajatuksin ja odotuksin voi lähteä sitten tuohon illan uintiin? No nyt on pää auki ja kaikki on tästä lähin helpompaa ja Mimosallahan on tapana varsinkin satasella niin parantaa koko ajan, kun kisa jo mennään eteenpäin. Että tähän asti ainakin, jos on iltaan päässyt missä tahansa, niin aina on tullut kovempaa, niin en epäile kyllä, että nytkään ei tulisi. Hän sanoi haastattelussa, että semmoinen puoli sekuntiakin tuosta ajasta olisi ihan riittävä, mutta kun se oli Tokiossa niin lähellä sitä minuutin alitusta, niin mitä ajatuksia siitä? No se olisi tietysti mahtavaa, mutta lähdetään nyt, että jos se puoli sekkaakin saa, niin sehän on jo iso parannusta. Ja varsinkin se aloitus, niin kyllä Mimosalla riittää nopeutta, kunhan saa terävyyttä lisää, niin ottaa ihan siitäkin se. Ja sitten sen jälkeen on hyvissä asemissa, niin ehkä toisen kivistä pystyy tulemaan vähän kovempaa. Sitten Veera Kivirinta tuossa 100 metrin rintauinnissa, niin hän itse vähän harmitteli, että se splitti aika 50 metrin jälkeen olisi ollut aika huono että hänen mielestään, mutta se 31.01, niin sehän oli oikeastaan aika kova. No jos mä oikein katsoin, niin kolmanneksi kovin koko alkuerissä ja kauden kärki 50 rinnasta on 30.97 ulkomuistista. Että kyllä se oli tosi kova, mutta ehkä hän sitten tavoitteli vielä kovempaa, mutta kyllä mä näkisin, että se tavoitehan tuossa oli luoda itsevarmuus sille, että nopeutta on sitä vinstaa varten ja kyllä sitä on. Kyllä, se ihan selkeästi näin on. Mitä sä, niin kun ajattelet sitä, niin kun, reivataanko tässä johonkin suuntaan niitä tavoitteita sen 50 metrin suhteen? No kyllä se tavoite tietysti Veerallakin täytyy olla realistinen on se, että pystyisi se oman kauden tason ehkä vähän siitä vielä parantaa, niin silloin se jatkopaikka on kyllä melko lailla varma. Palataan vielä Mimosa, hänelläkin se 50 metrin kilpailu on edessä sitten näiden iltauintien jälkeen. Myöskin sitten Perhostakin hän ui, mutta se 50 metrin selkä on sitten se varmasti, mihin on ladannut eniten, niin mitä hänen suorituksensa sitten tarkoittaa, niin mitä siitä voi päätellä sitä jatkoajatella? No, kyllähän tämä tietysti hyvä merkki on siitä, että pääsee sivumatkalla jatkoon, niin vapauttaa kyllä mieltä siitä, että todennäköisesti ei tarvi ennätystä uida tai muuta siinä 50, että jatkoon pääsee, vaan ihan perussuoritus. Ja silloin kun on mieli vapaa, ettei tarvi yrittää liikaa, niin pystyy tekemään se huippusuorituksen. Eli tosi hyvältä näyttää tyttöjen vinstoja varten.